Sano sitten, kun kuvaa. Aikoja sitten, kun se on tehty. Voisin... No, sitten. Mä hakeen hiekka. Okei, mä otan. Vittu. Anna! Ei, tämä on uusi saavutus. Tavara voittanut nalloiksi. Metsuri, oi pentele. 23 freimiä, 17, 20, 22. Oh. Puuto. Kannabis. Uju! Mitä? Hei, kana. Ah, mä tipuin kuoppaan. Hei, joo, mä tuon, tämä. Mä täällä aavikolla, täällä joku hieno kaivonto. Tuu tänne. Mä avaan vettä sinne, niin sä pääsit sieltä. No et sä, kun tää on ihan tällä keskellä. Mä tein tänne craftingia, aloin tekemään kaikkea hienoa. Syystä. Tuu sinäkin tänne. Joo. Aavikolla semmoista joku 4-5 tätä semmoista... Reikää. Lafrannissa. Työs tulee creeper. Mä näen huudon. Sinä et tiedä. Joo, mä kiittuu sinne huutamaan vähän niille creeperaha. Hyppää alas, niin sä päästän. Joo, mä otan puuta meille. Ei pahemmin tarvitse. Täällä on crafting bench, jos tarvit. Joo, mä otan vielä nää tän puun loppuun. Mikä mua työnsi juuri äsken? There's no you here all. Odottaa, että... Mä en ole varmaan vieläkään, onko se monsterit päällä. Mä oon kyllä laitoin siihen puuun, mutta... No niin, niin kuin... Joo. Osataan tehdä serveripiste. Saat olla ylhäällä. Siellä se menee pari kuoppaa. Hyppää johonkin niistä. Tuntuu. Mä laitan brightnessia korkeammin. Oviakin. Miss? Ai, se on jo täysillä. Miss? Tuo! Pari kuoppaa. Ui! Terve! Tipuu samaan kuoppaan kuin sinä vielä. Taika. Hiiltä. Mulla on 19 hiiltä ja saan enemmänkin. Mulla on puuta. Onnea, poika. Hyvä. Zombit. Siisti. On täällä mun bitonissa. Suisti, mä teen sulle miekan ja kaikkea. Ei tarvi, on jo, mulla on jo kaikki. Aa, on se tuossa niin. Helkkarit on. Joo. Sinne meni. Tää onkin jännä tämmönen tunneli, kun tää on hiekkaa, kun purit tänne. Hittu, tulla lisää. Jumpe. Onks sulla kuolia? On hirveen kasa. No, mä heitän stikuja sulle. Tossa. No. Tossa. Plop. Mä lähden tutkimaan tänne tuntemattomaan. Ei siellä, ei muistakseni mitä äsken kävi kahtumassa. No. Vai onko siellä? Koalia pari. Ironia! Onko siellä ironia? Anna tänne. Ei. Joo. Onko siellä miten paljon puuta? Onko siellä ruokaa? On mulla yksi rahakakanha. Yes. Yes. Eikö lähetä, ota multaa, niin lähetään tekemään peltoa, kuule, ja taloa. Tänään tehdään pelto. Tänään tehdään pönttä. Mutta tämä on zombi. Zombi! Pills here. Moi zombi. Täällä on Krabby pills. Tapaako Endermani? Kana ylhäällä. Grabbing pills. Ei spideri. Ei se tästä. Onks sulla paljon tätä hummeria? Älkää. On, mulla on yks vaan lähtenyt. Mä lähtenyt huitalaji iso. Oh, mä drood.
Tätä shiise. Hirveästi ironia. Onko? Aivan jättimäistä. Mä en tiedä, onko niin paljon, mutta... Käykää yhdeltä ruokaa. Lähetään sinne vaan rakentaa taloa. Onko sulla kuinka paljon kiveä? Oota, mä otan lisää. Täällä on hirveen kasa. Oh, jättä, tää on jättimäinen. Kaivamista alaspäin. Joo, toi meni facepalmin osioon. Kysyi, että onko sulla kiveä? Joo, täällä on paljon sitä. Siisti. Ei ole. Onko täällä niin paljon ironiaa ja kaikkea? Tämä on kaikille sen täältä. Tuossakin kuoli ja sitä, kun lähdetään itkemään, että ei yhtä. Sitten mä löydän ulos täältä. 50 frame. Ui, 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 täällä on jossain monstereita. Nyt pelottaa. Juonne. Juonne. Mä siisti tätä riiskinaa, jos kaikki mobit ESS. Joo. Kyllä ees. Tervetuloa jonnien maailmaan. Ui, tuossa se on. Tuossa se on. Kuole paska. Minecraft Jonne Edition. Mä otan machine minun alle sekin. Ui, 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 ui. Nyt mua pelottaa. Hide in the corner. Hide in the corner. Finger. Nyt tulee tuolta. Mulla on 49 hiiltä. Voit sä missä mä tuon ottais? Ei mulla kiuskana. Jossain yhä yle pois. Mä parkkuoran tulta ylös. Parkkuoran. No. Uli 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 uli. Mitä sä teet? Hakkaan spidereita. Niin vissi. Mene perään, poika. Ui vittu. Joo. Terve. Skele. No mennä sulle. Sinä sinä puumia, kun mä huidat. Ui saa kyllä endermanik. Onko? On jossakin kuulu. Hei, tämä, hei tätä mä sen ylös. Siisti, mä menen tänne. Tuo auttaa. Ironi. Kohta eletään kun kartanossa. Joo, täältä pääsee ylös. Terve! Häh? Täällä eletään kun kartanossa. Joo, mä lähdin tien ylös. Älä... Joo. Hyvä pois. Älä tee. Oi, mä en varmaan ootko tässä ihan lähellä. Sä oot tossa, hei, näetkö nyt tässä? Tuu tänne. Mitä? Seuraa tänne, täällä on kaivonto. Sä tästä pääst sinne minne kuoli. Jei. Eiks se katsi? Ei kun Iron. Jei. Siellä on muuten skeletoni. Pikku vika. Mitäs tuolla on tuolla? Jei, kuole. Hakkasit minut. Hakkasit minut. Aha, lähit kiveen sisään sit. Vibbi. Sissakohan ne mun tavarat täällä. Ja mistäköhän toi tuli? Noniin! Se on tavallaan täällä. Täällä se on... No otahan ne vaikka. Otahan ne, mä juoksen näitä karkuun. Jätä minulle kaikki tyhjää. Jätä. Et seuraile. Mitäs minä kuole? No voi pentele. Hahaa, pääsin sitä homoa karkuun. Homofoobinen aura. Yes. Pada vammas. Mä sain pari nuolta. Otiks sen mukana? Otin. Tuu vaan ylös, mene ylös. Ota. Näin mei. Etsi. Heitä mulle hiivaa. Näin heitä sulle kaapeliaka. Ui saa no. Minä kuolen, niin. Minä lähden ylös, heippa. No lähetään nopeeta. Ais! Mitä sä tänne teepet? Yhtäkkiä olet. Mä sain bonin. Hei, mitä tällä mä kuulen ylös? Tapaan vielä monta ihmistä. Hei, ootis mitä tätä pääsi ylös? Mä en enää muista. Joo, arvattiinko niin? Täältä! Joo. Ei mulla rupes sun. Johnson, we want to exit to the sky. Tässä on ihan asti musiikki. Kappu, kappu, kappu. Tuolta pääsi ylös. Ihanaa yö. Mulla on yes. 1,5 HP tästä, mulla on ihan hangeri, joka kun 4. Mä sä lähdet tekemään talo. Kai! Täytä mulle tuolla, niin ruvetaan tonne hiekalle tekee tai tänne lähelle. Mulla on semmonen nopee hiekkapunkkeri. Ei hiekkapunkkeri, heitä kiveä. No tähän tuolla creepereitä 3 poikarakkeita. Siisti. Uhuu. Mä rakennan tonne kaivoksen päälle nimittäin.
Mitä? No ootako minä tulen? Mä en enää vois juosta, kiva. Mitä sä rakennet? Taloa! Mä käyn hakee hiiltä. Eikö sä anteeksi kiveä? Joo, jos jättäisit mulle edes pari asetta tänne. Kat Bear Grillissä pärjäs, joo omaa pissas, kusta niin sitä pärjäs. Mielelläni. Ai Trick My Own Key. I'm Bear Grills. Onks sulla, tee nopeesti lattia. Siihen. Niin kumpa suunta sun olis kääntämään? Eikö äärimmän kovalla? Terveen. Kumpa suunta sä aivan samaa minä laitan tuon kiinni? Mä oon iso talo poika. Kuulolla. Kaksi ihmistä asuu siinä. Siellä kuulla kuulla tilaa. Mitä Jukka joutsi käyttää rakennus? Naisille häkki. Legendaarista. Kyllä. Joo, nopeutetaan tästä vaan. Siitä mistä sä äsken aloitit. Tai no minähän sen nopeutuksen kyllä hoijankin, mutta... Mitä? Sinä äänetä editoi. Editoimpas. No sinä lupasit jo. Koulussa sanoit, että editoi. Ei sulla mitään... Minä voin Sonylla editoida paremmin. Sinä et sillä sinun aina killaa mitään. Editoit ainakin tuo hieno vitsini pois peräppäin. Oli sen verran kemmanen juttu. Oletko kuullut hyvä vitsi? No en halu. Sex. I don't get it. Brumtsch. Brumtsch. Et ymmärtänyt. No en kyllä vittu ymmärtänyt. No mietipäs, I don't get it. Ahahaha. Pieni redditori ei tiennyt tuonkin luin sieltä. Kiiu. Onks meillä kiveä kuinka paljon? Ei yhtään. Heitä mulle pikakseen, niin mä lähden hakemaan. Ei mulla... Takainas. Kyllä. Käsit, että nykyään voi korjata noita itemeitä, jos laitat kaksi rippautunutta. Tiiät sen. Tiiät. Enderman tulee tänne. Just. Enderman is joining the party. Enderbot. Mä siis se switchejä täällä ja katsomaan mä tän päivänä ei pankki. Switch. Smokeri. Tank. Yes. Loppu. Herran. Päivän aivan. Siinä on jotain hienoa talous, että minä alan tekemään tätä. Plop, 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 plop.